Terve! No niin, terve. Siis nyt löydettiin tämmönen pikkuinen basen. Mä mainittiin, että tonne alas se. Lähdetään nyt tästä alas. Oota, joo, mä tuun myös siinä vähän se. Vitsi. Vähän täällä ollaan vähän silleen niinku, vähän olla ahkeria löytämään. Siis tässä puke tohon. Apua! Mä tipuin. Niin, ei täällä on tää basen nyt siis. Aika vitsisti kyllä siestejä. Täällä on vähän kaikkea kivaa siis. Oho, vähän tossa on housuja. Housuja. Kyllä housut pitää laittaa jalkaan, että ei niinku menis kadulle vaan paljaan jaloin. Joo, ei aletaan nyt ottaa näitä kamoja täältä. Ai niin, mut sulla ei ole yhdessä vaikka sethomea. Miten sä sit viet näitä kamoja? Minä tekee toinen sethome. Otetaan vaan kaikkea kivaa kamaa, ei turhaa. Joo, koska mä posaan ottaa toi base sitten lopuksi, niin pitää ehkä pistää vähän lisää chestit ennen mun hommaa. Ei, koska loppuun se olisi kiva. Ja katsojat, älkää nyt ihmetelkö, jos meillä on eri base. No niin, tietenkin. Hehe. Mitä vitsiä. Diamond! Toivottavasti kukaan ei löydä minun baseani. Hei! Tää on liikakamaa. Nyt tää on ehkä taas läpsästä. Kompis! Tuu tänne baseen, mistä me äsken oltiin. Kato mitä mä löysin. Ei vitsi, mä unohdin pistää 7 sinne alas. No miten mä nyt pääsen? Ai joo. Missä se kuoppa on? Vähän mä löysin diamondeja. Niin, se on diamondi, mä tiedän kyllä. Ja näin. Vois ottaa nää... Tuut sinut ottaa näitä fulleja vai et? Mulla on täynnä. No eiks sulla oo homea? Ei. Voi fuck. Pistää nyt. Voi helvetti, mitä mä nyt tää tehdään sitten, jos sulla ei oikein oo homea? Tehdään seuraavassa jaksossa mulle home. Vois ehkä kyllä. Aha, jee. No niin, mä päästä mennään sinne. Me TPA. Hyväksy. Niin mä hyväksynkin niinku aina. Set, home, hide. Noin. Pääsee vähän helpommin tänne. Miksi täällä on oikeesti tää... Joo, tuolla puolella on aika roskaa. Mitä vitsi, täällä on aika roskanen. Kuka nyt näin paljon lasia tarvii yhden chestin täyttämiseen? Roskaa jo. Vai mitä? Siinä on muuten aika paljon, aika huonoja kamoja sinänsä, koska Firepest 3 vaan kaikki. Siellä kaikki tulisuojauksia vaan. Katos noita housuja. Paha! Aion ottaa ne kaikki. Tää vissiin tehdä sulle homea kohta. No. Jaksaskohan näitä kaikki ees ottaa? No ei! Anna mulle pari TNTtä. En nyt vielä, hei. Näytä. Kuuluu. Ei mene nyt noin paljon kamoja näitä, vaikka mulla onkin ihan sikanaa kyllä kamaa tää mun homeessa siis. Ehkä ne vois kyllä näyttää. Niin tää. Kannattaa mennä spawniin sieltä sitten. Ei kun auta mua, täällä on aika vettä. Ota kotolta pari. Hei, mulla on näitä apple-omenoita.
Mä voin syödä näitä, niin mä en kuole. Ai tästä. Kun mä täytän tän basen täyteen TNT:llä. No, ei meitä huvita vaikka ne tyypit vaikka sanois mitään meillä. No mitä sinun vähöi? Jos tää on PvP Hide. Niinpä. Ei ne voi valittaa. Ja sit me ei anneta teille katsojille, me ei anneta ainakaan teille katsojille, me ei anneta tätä servune ei juttua. Juttua? Mitä vissiin juttua? IPtä. No niin ja miksei? Paitsi jos joku kysyy ehneksää, niin sit ehkä mut. Ne. Mut ei vaan sen takia, että ei antakaa meille, me halutaan myös, jos tää on niin hirveesti baseja ja kaikkea sellaisia. Täällä ei oo kauhean paljon baseja, koska täällä ei oo kauhean paljon pelaajia tällä hetkellä ainakaan. On täällä joskus pelaajia paljon, mut ei nyt. Mut hei! Ja sit täällä on sellainen komento, että voi varastaakin, niin sen takia me ei anneta vaan... Komento? Mitä helvettiä? Eiku, mitä vitsiä mä puhun? No, puhun Karjalaa sikaa. Sä oot ihan sekaisin pisseen. Niinpä. Mä tarvin ylös. Tästä tulee kunnon poraus. Niinpä tulee. Olisiko tää hyvä jo? No ei, koko huone kuitenkin täystyy. Mä haluun ylös. Et sä pääse ylös täältä ikinä. Itse kun ois vuoden telit ossa voinut tehdä tän jo kauan sitten, mut kun ei ole. Sinne nyt jäi kyllä vissiin aika paljon vielä kamaa, mutta... No ei se haittaa, me kyllä löydetään muitakin baseja. Niin ja sit kun mulla on tää GN vielä, niin... Kaikista helpommin sille. Hei, miksi me ei posauteta silleen, että viedään vielä näitä TNT:itä tonne ihan ylös? Ja ne posahtaa niinku silleen... ihan tonne alas asti. No ei jaksa. Nyt kannattais juosta. Miten mä pääsen nyt? Me ylös! Hei, me ylös! Anna mulle flintti, niin mä laitan äkkiä meidän flintillä. Mut et se pääsi niin nopea pois täältä. Eiku TP herra heti mut sun luo. No ennen me pysty. Nopee. Anna mulle jotain, miten mä pääsen ylös. No oota, minä voin käydä tuon ylhäällä. Tää on niin paras oikeesti. TP on minun. No, nopee. No. Oot sä nyt täällä? En vielä. Nyt oot. Mä haluan tehdä, kun noin base räjähdää. Sit kun se on räjähtänyt, mennä kattoo sitä. Flint on steel. Nopee. Ennen kuin... Posaha. Pam pam. Sä tuus kattomaan. TP jappa. Nopee. No en mä jaksa. Okei, tää on ihan palasina. No, katsojat näkeekin, kuinka palasiksi tää meni. No, tuo on timantti. Hakataan ne pois, ettei kukaan saa niitä. Syy. Pistetään vielä laavaa tänne, että jos nyt tulee seitsemän. Sitten ne tulee homea, niin sytyttiin tulee, no. Mut niin on kyllä varmaan fullit ja OP. Niin on varmaan vielä jossain muuallakin base. Seuraavan kerran kun me löydetään baseen ja ähän sekaa nopeasti. Me tehdään nopeasti video sit heti siitä. Joo, tää video oli nyt tässä.